Joulukuun 15. päivä. Voi minua raukkaa. Muista minun kurjuuttani ja kodittomuuttani. Koi ruohoa ja myrkkyä. Sitä kyllä muistat sen, että minun sieluni on alaspainettu. Valitusvirret 3, 19. luku ja 20. luku. Itsesääli on paha ansa. Paholainen käyttää sitä kääntääkseen ajatuksemme Herrasta itseemme, ongelmiimme, kipuihimme, taisteluihimme, vaikeuksiimme ja surkeuteemme. Itsesääli on kuin pieni toukka, joka käyttää uskon kasvia, kunnes kasvi lakastuu ja kuolee. Meidän on tietoisesti käännettävä mielemme pois itsestämme ja ryhdyttävä ajattelemaan Jumalan rakkautta meitä kohtaan. Jeremia tiesi, mitä itsesäälin valtaan joutuminen oli. Hän jatkaa, tämän minä painan sydämeeni, käännän mieleeni tietoisesti, sen tähden minä toivon. Herran armo on, ettemme ole aivan hävinneet, sillä hänen laupeutensa ei ole loppunut. Se on joka aamu uusi, ja suuri on hänen uskollisuutensa. Jakeet 21 ja 23. Kävellessään metsissä Martti Lutherilla oli tapana nostaa linnuille hattuaan ja sanoa, hyvää huomenta te teologit. Te nostatte ylös ja ryhdytte laulamaan. Minä, vanha hupsu, olen teitä tyhmempi. Huolehdin kaikesta sen sijaan, että luottaisin taivaallisen isän huolenpitoon. Isä, käännä mieleni itsestäni sivuun. Ja Herra, sinuun ajattelen uskollisuuttasi. Miten voin auttaa itseäni tai toista katsomaan ylöspäin ja ulospäin tänään?